Tästä olisi Tuton ihan hyvä saada ylivoimalla maali. Meidän on ihan rehellisesti sanottuna, että peli on sekaisin kuin seinäkello. Ja sitten vihellään. Siitä tulee joku aikamoinenkin töötti. Mä jään katsoa tuota purkua. Tyni vedetään. Tamminen vielä antamassa siihen ihan niin kuin pitääkin muistutuksen. Mut se tietenkin, että Mäkelä vetää siitä noin, Mäkelä kuitenkin se 135 senttiä sulka päässä. Niin se, että hän vetää tuosta 2-metrisen Tammisen katolle, niin tämä numero pitäisi olla mahdollista fysiikan lakien mukaan. En tiedä, onko pieni hyppy. Ensimmäisen perusteen, tai kuvan perusteella saattaa jopa olla. Mäkelä lähtee kyllä isoista ovista ulos. Ydinpeli päättyneen. No niin, mistä näistä tietää? No kyllä se nyt ihan suoraan päähän loppujen lopuksi tietenkin toi paine tossa tulee. Ei siinä kyynärpää tai olkapää osu, mutta tietenkin toi yläselkä nasahtaa sinne. Lähtee Mäkelä isoista ovista pihalle, joten Juho Mäkelän peli päättyy tähän. Jännä nähdä, käykö jopa se klassinen, että Tyni kävelee tuolta takaisin pyörittämään ylivoimaa. Se on ehkä aina vähän semmonen pieni veret seisottava asia, kun näin jääkiekossa käy. Mutta se ei ole säännöissä kielletty.